Okei. Me keksittiin tämän mun herkkäverimiehen kanssa, mun kaverin kanssa, että tehdään munakas, otetaan leipi, mennään grillille, laitetaan grilli päälle ja vedetään sillä. Laitetaan leipää ja munakasta. Niin nähdään sitten, kun me ollaan tehty. Täällä on näin parmesanoa. Mennään vaan kohta. Se näyttää nyt vaan semmoiset rasvaut. Oota kohta. Mä osaan tehdä kunnon ruokaa. No niin, nyt jatkuutaan. Mä kokkailin. Meidän kokkimestari. Meidän kahva kokkaaja. Mä tuun nyt näyttämään grilliä. No niin me mennään. Ottaa vähän öljyä. Kato, siellä on tommonen pieni hiilos. Älä. Katsotaan, pikku vaan. Pikku öljyä. Niin, näin. Sitten tippala vähän tonne. Et se menee. Mä näen tässä sun kunnon lafka, bro. Pau! Joo, aloita kansi. Tuli joku 20 metrinen. Mitä ihmettä? Tää on jossain tossusti. Darin! Mitä? Ota i! Avas. Ei, se ei ollut ihan täydellinen. Miksi silmää? Joo, ihan pitusti. Ei saa kiroilla. Kato. Kattokaa mikä hiilos. Älä, se on hyvä hiilos. Nyt katkaa. Noin. Sitten mä otan leivän, vaahtoleivän. Sitten mä avaan tämän kannen. Näin. Ja lämäsen se leivä tohon. Mistä on sininen tää leipä? En oo ottamassa tota leipää, se on sininen se leipä. Onko se parempi, että näin homeessa tää leipä? No sinisiin leivät. Tää on homeessa, näitä ei voi syödä. Vittu. Ota tortillaa. Joo, otetaan tortillaa. Ja tässä on yksi esimerkki. Tässä on nyt yksi esimerkki. Meidän leivät on kulunut, niin näitä saa syödä.